Tänä aamuna nautimme teetä kahdelle täällä Helsingin Lehtisaaressa oikein mukavassa syksyisessä maisemassa. Olemme olohuoneessa ja tästä on valtavan iso parveke tuonne merelle päin. Siinä merenlahti suhteellisen tyvenenä, kuitenkin tuulta pikkusen lehtiä, vielä viimeisiä syksyn lehtiä tässä rieptuu puusta alas. Niin, istumme taiteilija Lasse Pihlajamaan luona. Ja oikeastaan tämä on aika yllättävän komea koti, kun ajatellaan niin kuin soittajan kodiksi. Yleensä on totuttu siihen, että mikä soittajan tulee, se laulaa menee. Täällä on päinvastoin. Mutta joka tapauksessa täällä on erittäin, tämä todella voi sanoa edustuskoti. Täällä on hyviä, kauniita huonekaluja. Tuossa takka, jonka edessä flyygeli. Sitten täällä on kauniita tauluja seinällä ja muutenkin taidetta. Muun muassa tuollainen iso mosaikkityö tuolla, kun tullaan ovesta niin suoraan siellä edessä. Ja tämä on kyllä kulttuurikoti, kaikesta huomaa. Mitenkä Lasse Pihlajama, tämä nyt oikein vastaa mielikuvaan siitä, kun tullaan harmonikan soittajan kotiin, niin sitä luulisi, että se olisi vähän semmoinen räjäisempi paikka, mutta tämä on todellakin hieno. Niin, tämä ehkä vastaa siinä mielessä, että ei koiraa. Koiraa ole aina karvoihin katsomista, eli kyllä se oikeastaan kaikki johtuu omasta itsestä ja yritteliäisyydestä. Ei mullakaan, eikä meillä kummallakaan ole ollut paljonkaan mahdollisuuksia, sillä minun isäni kuoli, kun olin 5-vuotias, ja äitini kuoli semmoinen pojankloppi, ja pihasoittaja siihen aikaan. Olin, että pihasoittajasta alkanut ja niin edespäin. Että ei mitään suurempia edellytyksiä oppia ei saanut tähän musiikkiin oikein mistään, ei ainakaan harmonikan soittoon. Että itse on täytynyt opiskella. Mutta aina löytyy kuitenkin, mistä opiskelee, jos on silmät ja korvat. Me olemme molemmat niin kuin orpoja. Vaimoni on menettänyt viimeisen vanhemmansa eli äitinsä jo, oliko se 7-vuotias, että me olemme molemmat yrittelijästä sorttia. Vaimolla niin kuin taisin sanoakin on 3 kampaamoa ollut ja minulla sitten tämä harmonikkaopisto sekä myynti ja näin edespäin maahan, hanurien maahantuoti. Me olemme oikein tosissamme yrittäneet ja tässä on sitten tämä tulos. Siinä se vaan on, ei tässä mitään arvallakaan ole. Tietysti aina tuuria täytyy olla, mutta ei suurempaa. Arpa-lottovoittoa ei ole saatu. Ja kaikki on omalla työllä hankittu. Kaikki on omalla työllä ja ahkeruudella. Kyllä siinä on yötä myöten tietysti täytynyt tehdä, että hyvin vähän. Joskus on vaan polvillaan käyty sängyn vieressä, niinkin on ollut kiirettä. Niin, ja ensi lauantaina nyt sitten on Lasse Pihlajamaan juhlakonsertti täällä Helsingissä. Itse asiassa Lasse Pihlajamaa on juhlittu tässä pitkin syksyä, sillä sen syntymäpäivänsä oli tuossa elokuun alussa. Ja näitä konsertteja on ollut jo tuolla Turussa ja sitten Satahämme soi systeemissä ikallisissa. Että mitä tämä juhlinta nyt tuntuu tässä vaiheessa? No, tuntuu siltä, että kyllähän se jo tuohon saa sitten loppuakin, sillä minä olen jo lopen väsynyt tähän juhlimiseen. Vaikka tietysti ihanaa on, että minua on muistettu ja varsinkin nämä harmonikkaväki on siis erikoisesti muistanut, mutta kyllä on myöskin muut kansalaiset olleet muistuttamassa, että varsinkin sotainvalidit ja nämä, jotka sota-aikana saivat kuulla tätä harmonikan soittoa siellä, se oli heille valtavan hieno elämys, kun mitään muuta ei ollut, muuta kuin se ankea
tykki siinä edessä sojotti. Että minä olen saanut paljon palautetta juuri sieltä päin. Ja myöskin maaseudulta olenhan minä kiertänyt kymmeniä vuosia. Muun muassa näiden kuuluisien Malmsteenien, Westerisien kanssa ja niin edespäin. Että kyllä muistettu on ja kiitän tässä, kun mahdollisuus on, kiitän nöyrimmästi. Takkaro, pokkaro, nikkaro. Niin, sinähän Lassi Pihlaja, olet monille suomalaisille yhtä kuin harmonikka yleensä. Olet eräänlainen Mr. Harmonikka, olet ollut todellakin paitsi esiintyvä taiteilija, myös harmonikan soiton opettaja ja harmonikan valmistajakin, voisi sanoa, että sinun nimiäsi kantavia harmonikkoja näkee monen soittajan sylissä vielä tänäänkin. Onko sinulla mitään kuvaa siitä, että kuinka monta harmonikan soittajaa on saanut oppinsa sinun kauttasi, joko sinun opistosi kautta tai yleensä suoraan sinulta? No se on nyt hyvin vaikea tuo, että se on vallan vaan arvion varassa, mutta minähän jo jouduin opettamaan 15-vuotiaana. Muistan Porissa minä semmoisia vanhempia jermuja jouduin opettamaan, koska minä olin tällainen, jonka korvaan varsinkin minä sain Tivolista, kun minä olin siellä, niin minä sain niistä levyuutuuksista korvaani tätä jatsipuolta sekä tätä latinalaista. Ja toisilla ei ollut minkäänlaista aavistusta siitä, niin mun täytyy kädestä pitää näitä vanhoja jermuja ruveta vähän näyttää, että nekin oppisivat jakamaan. Tällä tavalla mä jouduin niin kuin tavallaan ihan sattumalta siis opettamaan, eihän mä nyt vielä mikään opettaja voinut silloin olla. Ja sitä on jatkunut sitten koko elämän läpi, missä olen liikkunut ja missä olen voinut opettaa. Enhän mä tietysti silloin, kun oltiin aktiivisia esiintyjä, niin eihän minä voinut silloin paljon opettaa. Mutta niin kävi, että kun hotelliinkin tultiin, niin kyllä se melkein aina se puhelin soi ja joku pyysi, että eikö mä vähän voisin näyttää. Ja eihän sinä muu auttanut, vaikka oli joskus vähän väsynytkin, olisi tehnyt mieli vaikka vähän nukahtaa, kun illalla oli esiintyminen. Mutta kun oli lahjakas kaveri tuossa pyytämässä, niin ei siinä muu auttanut kuin taas vaan. Enkä mä koskaan niistä mitään maksua ottanut. Se oli. Mutta että se alkoi tällä tavalla ja Tampereella ollessa minä vakinaisesti sitten siellä myöskin opetin niin paljon kuin ehdin. Joskus jopa sunnuntaisin 10 tuntia yhtä mittaa ja niin. Ja sitten alkoi varsinainen tämä harmonikkaopisto, jossa oli 300 oppilasta, pyöri jatkuvasti siis päivästä toiseen. Että se oli, minä olen arvioinut, että kyllä niitä nyt sentään 5000 kappaletta jollain tavalla on tullut opetettua, että jotakin osaa jokainen niistä. Se on valtava määrä. Miten Lasse Pihlaja, minä sinusta muuten tuli aikanaan harmonikan soittaja? Jaa, se oli semmoinen merkillinen sekin tapaus. Minulla oli siellä Jämijärvellä siis 2 vanhempaa veljeä, jotka kävivät kansakoulua. Minä en vieläkään. Ja heillä oli hirvittävän kova hinku semmoiseen kaksiiviseen harmonikkaan. Muitahan ei siellä köyhässä pitäjässä ollutkaan, eikä siihen aikaan oikein ollut. Viuluja oli kyllä, mutta harmonikka oli se juhlasoitin, niin kuin sitä ainoastaan kaikki hamus ja halus, jolla korvaa oli. Ja nämä sitten keksivät semmoisen keinon, että marjojen poimimisella ja parkkien kuorimisella, niin he tienasivat sitten sen verran rahaa, että saivat semmoisen kuluneen kaksivisen itselleen ja korjaamalla saivat. Mutta ne pisti sitten tämän, aina kun ne kansakouluun lähti, he pistivät semmoiseen kaappiin, klahvikaappiin ja oven lukkoon, mutta nehän oli helppo avata semmoiset, rautanaulallahan se kävi. Ja minä kaivoin aina sen sieltä ulos ja rupesin harjoittelemaan, mitä ne oli sitten siinä illalla ponnistelleet, niin minä aina pistin korvaan ja samalla tavalla matkin niitä yksikseni siellä ja sitten
joka ainoa remmin pätkä samalla tavalla ja lukko kiinni, kun ne tuli, ei ne tienneet, ei yhtään mitään, että mä olen koskenut olemaan. Katselin vaan, että miten ne harjoittelee. Ja niin siinä sitten kävi, että eräänä päivänä, kun se oli tien vieressä tämä meidän mökki, niin sieltä sitten sinne nevoille, se oli semmoista kavianevaa, niin siellä ne asui siellä nevojen takana, ne muut pelimannit, niin ne poikkesi usein siihen. Ja eräänä sunnuntaina siinä sitten oli vissiin kolmekin soittajaa. Ne soitti sitten tällä kaksivisellä vuoroon siinä. Ja me veljen kanssa tarkkailtiin. Minä olin siinä jalat ristissä lattialla ja katselin joka ainoa kika. Minä muistan vielä, kun Kuutinkainen niin soitti. Sillä oli semmoinen tyyli, että se peukalo, se tanssi niin kuin se peukalo siinä passopäässä. Ja minä ihastuin kauheasti. Se oli niin kuin rytmiä sille. Ja mulla on tänä päivänä sama tyyli, että jos joku ottaisi sitä peukalosta kiinni, kun mä soitan, niin siihen loppuisi koko minun musiikki. Se on niin tärkeä se peukalo. Ja niin edespäin. Sitten tämä Kaini, se olikin, kun he heitti sitten se hanuri mun syliin, niin ei ne kukaan tiennyt, että mä olen koskenutkaan sitä. Mutta kun mä siinä niin katselin niin, ja sanoin vielä niin kuin vitsinä, että soita poika, viinaa ollaan hakemassa. Sitten mä ajattelin, että antaisikohan nuo pojat selkää, jos mä nyt soittaisin, kun tässä on noita vieraat, ei ne varmaan kehtaa. Mä tempasin sitten ja kuulemma niin peveli hyvin sitten sen ja selkeästi sen polkan pätkän, minkä mä soitin. Ja no tietysti veljet olivat silmät täysin pysty, että siinä vasta ihmeellä, lapsi, he ovat ainakin vuoden ponnistelleet, ja tämä ei ole koskenutkaan ja vetää melkein paremmin kuin, että heillä oli ihmettelemistä siinä kaikesta eniten, mutta en mä mitään selkeäni niin saanut. Päinvastoin, kun tuli sitten vieraita myöhemmin, ja siinä pirtin naulassahan se roikkui se anuri, niin ne kysyivät, että onko se soittamista varten, osaako joku teillä, niin pojat tyrkäsivät minun sitten, että meissä Lauri nyt niin soittelee meidän sitä, että eihän nämä mestarit koskekaan vielä siihen. Minut pistettiin aina pelästyttämään se vieras. Sitten, että minkä hirvunlaisia poikia nämä vanhemmat mahtaa ollakaan, kun tuo nuorempikin jo vetää tolla tavalla ja sitä tyyliä. No, miten tuliko näistä vanhemmista myös soittajista? No ei, tämä kuoli, tämä minusta seuraava, mutta vanhempi veli, sitten hänkin on kuoli kaikki keuhkotautiin, siellä oli sepasilli silloin. Minäkin olisin kuollut, jos mä pihoin olisin sitten mennyt ja raitista ilmaa saanut. Että mä säästyin sitä. No joka tapauksessa tämä Eino, siitä se vanhempi, joka kävi kansakoulua, niin tämä Raimo Pihlajamaa on hänen poikansa. Mutta hän kuoli, tämä Eino, jo niin, että Raimo Pihlajamaa ei ehtinyt, kun joku kolmiriminen sillä oli kai tällä Raimo Pihlajamaalla. Ja Eino sitä yritti opettaa, mä annoin aina Einolle niitä läksyjä sitten käydessäni. Ja Eino niin kuin opetti tämän Raimoa, mutta sitten kun Eino tiesi, että hän menee täältä pois, niin hän toivoi, että jos mä opettaisin sitten tätä Raimoa, niin minä opetin sitten Raimosta ja virtuosihan hänestäkin tuli. Että näin se kumminkin niin kuin suussa niin, että on jatkunut. Te ette ole suinkaan veljeksi ja monethan luulet, että Lasse ja Raimo Pihlaja on veljeksi. Ei, minä olin nuori näistä veljeksistä, että ei voi olla enää sitten nuorempaa. Ei se on näin, mutta kuitenkin suussa. No miten sinulle sitten tuli vähän lisää riviä tähän aikana sitten harmoniikkaan, sitten kaksi rivistä lähdet eteenpäin. Ja... Joo, sekin oli semmoinen fantastinen tapaus. Jos mä tästä nyt alan loruilla, niin... Niin se kävi sillä tavalla, että mulla oli sitten jo vanhin sisko niin, että hän oli sinne Poriin päässyt jonkun herrasväkeen niin kuin semmoisiksi palvelijaksi. Ja hän sitten vei meitä aina vuoroon sinne kesäaikana kattoon sitä isoa Poria ja minunkin vuoriin tuli. Ja hän sitten sanoi, että otan vaan pelin mukaan. Ja mä otin sitten se kaksivisen mukaan, kun mulla oli. Ja oli hänen luonaan sitten tietysti. Siellä oli sitten näitä vieraita, jotka kuunteli minua ja ihmetteli, että siinähän on kova veli soittaa. Ja
mä näin, mä kulin yksikseni siellä kaupungilla sitten, kun tämä sisko etiäsi työssä ja hänen perheensä, niin niitä taikka ei hänellä perhettä silloin vielä ollutkaan. Niin minä menin sitten katselemaan kaupunkia ja mä kuulin semmoista hienoa, ihanaa musiikkia sieltä jostakin porttikäytävästä. Ja menin katsomaan, niin siellä aika mies soitti semmoilla valkoisella komeilla perillä. Mä en ollut ikinä nähnyt viisiistä. Se oli sitten ihan sattumalta niitä komeempia, mitä siihen aikaan oli laitettu. Ja minä ihmettelin sitä musiikkia, kun se oli kuin semmoinen enkeli kuollut. Mä ajattelin, että melkein, että onkohan taivaassa noin hienoa musiikkia. Minä juoksin sen perässä, katselin sitten, että se sai rahaa ja hän sai rahaa ja kaikkia. Ja minun tuli mieleen, että mä voisin sillä kaksivisa tehdä saman tempun. En minä siskolleni puhunut mitään, vaan mä menin omin päin sinne. Hain sitä pihaa, mutta eihän sitä meinannut mitään tulla, kun mä pääsin portille, niin siinä tulikin pelko housuun ja mä menin portilla toisella, menin toisella puolelle kaupunkia vallan ja koitin. Lopulta niin kuin unenomaisesti oli niin kamala esiintymiskuume, että ei ikinä ole ollut, niin mä vaan muistan, kun mä aukasin sen portin ja siitä menin sisään ja oli jotain ruohikkoa, siinä oli semmoista hiekkakäytävää. Mä automaattisesti avasin se hanurini ja rupesin soittaa. Oli niin paljon vahvasti se musiikki, että vaikka oli kova esiintymiskuvi, se kävi kumminkin automaattisesti. Ja onneksi sieltä sitten joku perheenäiti, se oli semmoinen pieni oma kotitalo oikeastaan, en minä uskaltanut isoon mennä. Toi minulle semmoisen, muistaa vielä semmoinen Nikola, semmoinen iso enna oli siinä, suuri, ne oli suuria rahoja, se oli muistaakseni 5 penniä semmoinen. Ja siitä sai sitten puhdit niin, että minusta tuli pihasoittaja, loppujen lopuksi mä kävin koulua, mutta kävin aina kesät pihat ja mä kävin ympäri. Sitten joka puolella Tampereet, Turut ja missä vaan, koko kouluaika, niin tämä oli aina kesä meni näin. Ja sitten siitä sitten ryhdyt keikolle tietysti aikana sitten. Sitten tuli Tivoli-elämä ja siellä on sitten sitä musiikkia, mitä siellä, mutta se oli tavattoman hyvä minun kehitykselle, että siellä oli uusia levyjä ja mä sain kuulla paljon korvaani kaikenlaista uutta musiikkia, jonka mä sitten yhdistin hanuriin ja sen takia minusta tuli sitten semmoinen, että mä olin minä olin semmoinen modernikko oikeastaan sitten silloin nuorena, varsinkin jatsimielessä ja tässä argentinalaisessa tangossa ja kaikissa tämmöisessä musiikissa, niin minä olin oikeastaan, niin kuin aloin olla pistämätön ennen kuin tuli näitä muita tietysti. Sitten Kärkihän oli yksi myöskin semmoinen jatshanuristi silloin ja niin edespäin, että minähän sitten siitä jatsista sen jätin kokonaan pois, koska mulla oli sitten niin paljon näitä muita esiintymisiä ja numeroita, että minä en voinut siihen jatsiin sitten enää keskittyä varsinaisesti. Se jäi sitten niin kuin, melkein niin tänä päivänä se on kokonaan pois. Jatsi on semmoinen, että se veisi kokonaan, koko ihmisen ei sitä voi sillä tavalla harrastaa. Jos on kritiikkiä, niin ei voi soittaa ollenkaan muuta kuin koko elämäsi sitä teet ja sitä ajattelet ja sitä funtsaat ja sitä harjoittelet. Niin, mutta jatsi on edelleenkin ilmeisesti sinun sydäntäsi lähellä. No minä kuuntelen, sehän on yksi niitä, joita minä aina ensimmäiseksi. Tietysti myöskin klassillinen on minulle tärkeä kuunneltava, aina ollut määrätyt. Suunnat. Ja sitten hyvin mielelläni juuri tuommoista hyvää viihdettä kyllä, mutta jatsi on niin kuin se viihteen ensiarvoinen. Jos nyt ajatellaan sinun omia levytyksiäsi, joita olet tehnyt, niin onko niissä mitään, joka on sinulle itsellesi erityisen läheinen näissä levytyksissä? Se on sillä tavalla, että nämä levytykset ovat sanelleet levylle ottajat. Minä en ole oikeastaan mitään, jos mä suoraan sanoen, yhden ainoan
olen saanut soittaa levylle aikanaan, joka oli minun lähellä tai mitä minä olisin halunnut silloin nuorena tehdä, kun minä kunnossa olin. Ja se oli semmoinen kappale kuin Listiaana. Minä muistan vielä sen, kun tämä Saarikko, joka triola levyä muun muassa, siis hänellä oli triola levy ja kaikkia muitakin, mutta minä olin silloin Saarikolle soittaja, eli minä soittelin esim. Vatsarille Saarikolle, ja niitä oli monia muita sitten aina. Me kuuluttiin aina johonkin tällaiseen levyyhtiön aikanaan. Niitä vaihdeltiinkin sitten ja Saarikolle. Ja minä olin sitten Saarikolle soittanut sellaisia levytyksiä, jotka olivat kannattaneet. Ja minä sitten pyysin, kun minä menin Tukholmaan, ja hän sanoi, kun minä kerran sinne menen, niin levytä nyt siellä, kun siellä oli kunnon studio, että levytä siellä nyt jotain minulle sitten samalla. Sitten mä otin härkää sarvista ja sanoin, eikö mä nyt saisi soittaa yhden semmoisen, kun mä haluan, niin että mulla on tämmöinen Listiaana, heti tietysti hän nimestä jo tiesi, että ei se ole mitään anuri musiikkia, jonka eräs urkuri oli minulle sovittanut. Se on Listin Rapsori, josta semmoinen potpuuri tai semmoinen Listiaana sen nimi oli. Erittäin vaikeatasoinen kappale, mutta se oli juuri minun sormissani silloin, ja se minä aina pudottelin silloin, kun mä johonkin pääsin vähän näyttämään, että miten se sormet pitää pelata ja niin edespäin. Ja minä sainkin soittaa sen sitten siellä, no eihän sitä sitten myyty oikeastaan ollenkaan, että kyllä se näin kävi, niin kuin hän sitten ennustikin, ettei ne mene, kun sä olet meille näin kauan soittanut, niin tehnyt sitten hän sanona, ja tänä päivänä se on tietysti loppu, ettei sitä ole, mutta minä kuulin, että sitä oli mennyt muiden levyjen mukana, siis semmoisena ylimääräisenä annoksena aina tuommoisille levymyyjille. Hän oli niitä niin kuin ilman antanut sen kaupan päälle. Tällainen menekki oli sillä mun suosikki musiikilla, niin että tämä sanelee nämä, kaikki on rahasta kiinni nekin, mitä sä saat. Että ei mulla täällä mitään semmoista erikoista. Joitakin tangoja on semmoisia, johon minä olen tyytyväinen, että näin sitä niin kuin, näin sitä jää kuitenkin sitten paitsioon sillä tavalla, että sitä, mihin on tehnyt työtä, ei kuitenkaan ole saanut sitä soittaa. Olenhan minä sitä sitten radiossa noin aikanaan soitellut silloin, kun ei vielä ollut nauhoituksiakaan, mutta ei se siinä radio on niin kuin eri asia, koska siinä ei ole rahasta kysymys, vaan he haluaa aina vaihtelun vuoksi muutakin antaa, myöskin hanurilla, niin heille voi aina joskus soittaa, mutta ei levyyhtiö. Niin. Se on rahastakin. Ja jos nyt ajatellaan sitä rahaa ja tätä suosiota, niin sinun suosituin sävellyksesi ja ehdottomasti on tämä nuoruusmuistoja. Se on nuoruusmuistoja, vaikka minähän olen, niin kuin minä äsken jo sanoin, että minähän olen hanurisäveltäjä ja erikoisesti juuri niitä hanurinumeroita. Hanurivarssihan tämäkin on, mutta tämä kuuluu niin kuin tanssimusiikkiin, joka nyt ei vaadi mitään suurta soittajalta. En ainakaan minä pitänyt tätä minä suurena, vaan se oli niin kuin se koko varssisarja oli silloin tähdätty juuri tanssimusiikkiin, ja sitähän minä silloin siihen aikaan juuri elääkseni soitin. Niin. Mutta kai siinä kappaleessa jotain on, kun se on Suomen kansan vallottanut jo niin pitkällä aikajaksolla. Siellä oli Erkki Junkkarin ja sitten oli tämä Vilho Vartiainen, ja se on ollut suosittu hyvin pitkän aikaa. Puhumattakaan, että myöskin hanurilla soitettuna se on jatkuvasti yksi suosituimmista numeroista. Niin se on tehty hannu. Kyllä tässä Aarno Valli muun muassa kerran analysoi sitä, että se on erittäin jäntevä valssi, että siinä on kolme erittäin hyvää osaa, jotka kaikki on melkein tasaveroisia. Niin kuin usein on näin, että tuommoinen iskelmä, valssi tai mikä tahansa tehdään, niin siinä on vaan pääasiallisesti se yksi päämelodia, yksi pääteema,
joka on siinä se jäntevä. Ja sitten muut on vaan niin kuin semmoisia säestäviä osia, mutta että hän mainitsi just, että tässä on kolme hienoa, komeaa, omaa osaa, niin kuin Straussin valsseissa. Hän vielä vertasi vähän niin kuin tähän tyyliin. Ja olen minä itsekin sitä kyllä ajatellut, että todella niin siinä on kolme hyvää melodiaa haaskattu yhteen valssiin. Ja kun Lasse Pihlajamaa puhutaan tuosta sinun soittamisesta, niin sinä todellakin olet ollut erittäin monipuolinen soittaja. Tässä tuli mieleen eräs sinun puolisi, olet ollut myöskin tämmöinen musiikillinen klooni. Ja mulle tulee aina mieleen sen, kun mä joskus itsekin näin, kun sinulla oli semmoinen haitari, josta tuli jumalattavan pitkä. Sitä haitaria meni 10 metriä, kun sä vedit sitä auki. Sitä, se on vähän bandoneonin näköinen haitari. Semmoinen. Niin se on tehty ihan valtavasti siis. Ensinnä minä ajattelin numeron, eli se on kaikki ajatellut, mitä mä teen, mitä minä tarvitsen siihen ääniä, että mitään ei ole turhaa ääntä siinä, ja sen takia se on niin siinä pieni, se on 20 senttiä vaan siis se korkeus. Mutta metriä siinä on 2, alun perin siinä oli 2 metriä, mutta se osoittautui liian vaikeaksi, nimittäin ne meni niin pahoille mutkille siinä, että ne rikkui hyvin, hyvin usein ja saattoi jopa numero epäonnistua. Että mun täytyy lyhentää, että se ei ole nyt kuin 1,5 metriä ja nyt se on sitten kestänyt, se on käytännöllinen, taikka eihän mä nyt enää ole sitä. Mutta se on ollut siis varsinkin ulkomailla siis kaiken suurinta valttia, että siinä näkee, että vaikka kuinka enkelin tavoin soittaisit harmonikkaa, jos ei siinä ole mitään muuta, niin ei tavallinen tuommoinen suuri yleisö, ainakaan ulkomailla eikä niin kotimaassakaan, ei arvosta sitä, eikä ne osaa, ne pysty arvostelemaan tuommoista korkeatasoista musiikkia. Et ei tietenkään, kun ne ovat ammatti-ihmisiä. Mutta kun siinä on juuri tämmöistä koomikkaa ja samalla musiikkia, niin silloin ne pääsee kiinni siitä todella, että ne tietää, mitä mä teen. Se on ollut, ja mullahan on ollut muitakin koomillisia numeroita. Tehtiinhän me Eusen Malmsteenin kanssa vissiin 7 vuotta yhdessä semmoisia koomillisia numeroita aina. Uusia ja uusia, kun taas mentiin uudelle kiertueelle, täytyy keksiä taas uusia. Me oltiin jonkinlainen ohukainen ja paksukaistyyppi aikanaan silloin, kun täytyi. Meitä oli vain 3 miestä periaatteessa ja konserttisalit täytyy saada täyteen. Takasalit täytyy saada täyteen, torpat ja talot. Niin aina täytyy keksiä sitten, että ne oli myöskin tyytyväisiä nämä ihmiset. Kuuntelijat eikä ne pelkkään ihan hanurin soitto ja laulun olisi ollut, että tämä oli kyllä hyvin tärkeä tämä koomillinen puoli ja onneksi meillä, sitä olen minä sanonut, että Eusen Malmsteen on hyvä koomikko, valitettavasti häntä ei ole huomioitu siinä, mutta hän on Suomen loistavimpia koomikoita silloin aikanaan, kun ne numeroita kun tehtiin, niin hänellä todella, hän oli kyllä naurettava. Hän osasi olla naurettava. Minä muistan semmoisen poliittisen puheen, jota minä arvostin hänen numeronaan aivan kansainväliseksi. Ja, että tietysti Malmsteen on laulajana tunnettu, mutta siinä kai käy näin, että jos jossakin asiassa on tunnettu, niin vaikka olisi joku toinen asia, kuinka, vaikka oli jossain toisessa kuinka hyvä tahansa, niin jotenkin se jää niin kuin varjoon ja sivuseikaksi. Niin on Eusenillakin jäänyt. Ja Lasse Pihlajamaa, kun puhutaan vielä näistä hanureista, niin kuin tuossa äsken tuli tuo komiikkahanuri, niin sinä olet kehitellyt myöskin ihan tavallisia hanureita ja tuolla sinun kellarissasi, tai sanotaan tämä sinun talosi alakerrassa on sellainen erikoinen vehje, joka on ainutlaatuinen maailmassa, johon olet ympännyt elektroniikkaakin vaikka millä mitalla. Ja
kun jos puhutaan yleensäkin hanureista, niin tällä hetkellä hanuri on soittimena muuttunut aika lailla, että nythän hanurilla voi soittaa vaikka kokonaista orkesteria, kun tämä elektroniikka tullut mukaan sitä. Niin mitä mieltä sinä itse olet tästä kehityksestä? Niin, minä en tästä elektroniikasta oikein, minä olen tosiaan kokeillut sitäkin ja mullahan on yleensä näissä kokeilussa tekijät, eli ammattimiehet, jotka tekee, että nämä on vaan niin kuin minun ideoitani ollut. Mutta olenhan minä ollut kehittämässä juuri tämmöistä niin sanottua konserttihanuria varsinaisesti, joka ei ole elektroniikan kanssa mitään millään tavalla tekemisissä. Ja se on niin sanottu melodiapassoharmonikka. Se tarkoittaa sitä, että aikanaan tämä standard, tavallinen passo, oli vajavainen. Sillä ei saanut kaikkia ulos, mitä uruilla tai pianolla saa. Siinä oli kytkettyjä passoja, jotka esti sen. Ja nyt tuli esiin, että tällä harmonikalla olisi pitänyt ruveta soittamaan. Ensimmäiseksi tuli just tämmöistä polyfonista musiikkia, niin kuin urkomusiikkia ja kaikkia. Ja tällä tavalla sitten oli pakko ruveta rakentamaan sellaista passopäätä, että saadaan myöskin irtoäänet, eli jolla voi soittaa urkomusiikista, pianomusiikista, mutta ennen kaikkea säveltää modernia konserttimusiikkia tänä päivänä. Niin nuoret hirmut soittaa melkein mitä tahansa. Tämä melkein mitä tahansa on mulle tullut niin monta kertaa eteen, kun joku kehuu toista soittajaa, että siellä on sitten se Jussi siellä jossakin maalaispitäjässä, että se on niin kova soittaa, että se voi, että soittaa mitä tahansa, mutta se on kyllä sana joka on ylikorostettu sen takia, että ei semmoista olekaan, joka soittaa mitä tahansa. Musiikki on niin laaja olemus. Mutta tässä tulee nyt mieleen, että melkein, mutta se melkein sana tietysti on tärkeä. Ne ovat nyt tällä kertaa, 20 vuodessa on menty niin paljon musiikissa ja hanurissa eteenpäin, että ehkä hiukan korostaen voisin sanoa, että aikanaan kaksirivisestä semitonista, kun muuttui tähän kromaattiseen viisiviseen, ja tietysti pianohanuri on myös, mutta kromaattiseen harmonikkaan, se oli valtava eristysaskel, niin nyt on tehty toinen mokomahyppäys suurin piirtein. Mutta ne on jo niin sellaista asiaa, jota tavallinen harmonikkamusiikin kuuntelija yleensä ei, tästä ei tiedä mitään. Että, ja se on heille sellaista vastenmielistä, koska se menee jo heidän tajuntaansa ulkopuolelle. Että kyllä edelleenkin harmonikka tässä perinteisessä mielessä on suosittu. Ja suorastaan valitettavasti ne pelkää sellaista modernia ja hyvää konserttimusiikkia. Sen huomaa sieltä, että salissa ei ole väkeä, kun konserttia annetaan. Tämä on tietysti hyvin ikävä siinä mielessä, että kun täytyisihän meidänkin aina jaksaa kehittää ja pysyä muiden mukana. Toistaiseksi olemme harmonikassa konserttimusiikin alalla siis etupäässä, vaikka meillä on näin pieni kansa, niin jostain syystä, niin me olemme ihan tuossa kärkipäässä, vaikka se on uskomatonta. Me olemme saavuttaneet muun muassa 8 maailmanmestaruuttakin. Se on osoitus siitä, että Suomessa on korkea taso tällä hetkellä. Esimerkiksi muissa Pohjoismaissa ei ole saavutettu tietääkseni yhtään maailmanmestaruutta, että siitä voi arvostella. Ja toisethan
toisethan siellä arvostelijoina on, eihän me itse ole arvosteltu niitä. Niin. Mutta toisaalta ihan noin maallikkona, kun ajattelen, niin ilmeisesti juuri tämä soittimen kehitys on johtanut sitten siihen, että myöskin nämä harmonikkanumerot ovat menneet niin monimutkaisiksi. Niin kuin itsekin totesin tuossa, ja kun menee kuuntelemaan jotain tällaista mestaruuskilpailua, niin kyllä siellä on harva kappale, jota nyt ymmärtää ollenkaan. Se on etupäivä sellaista hirvittävää teknistä brillierausta ja vaikeita sointuja tämmöisiä kaikkia. Et jollain lailla siinä kyllä pelästytetään yleisö. Kyllä meillä on pieni kriisi ollut tässä siinä mielessä, että koska nämä konserttimusiikin soittajat tietysti pitää itseänsä hyvänä soittajana ja vallan eri kategoriaan kuulumana. Mutta, ja tietysti he taidollisesti kuuluvatkin, mutta nyt täytyisi huomioida se, että heilläkin täytyisi olla tämä ison massan tuki. Ja sitä ei saada tällä konstilla, että soitetaan vaan sitä korkealuokkaista, vaan nyt täytyisi saada, minä olen jo monta kertaa yrittänyt sitä asiaa tasoittaa, että he ottaisivat tätä perinteistä niissä konserteissa ja sitten niin kuin ikään kuin näytteeksi näin alussa soittaisivat, että tällaistakin musiikkia on ja se on korkealaatuista ja tällä me olemme niin kuin voittaneet tällaisia palkintoja, että tämä on määrätyllä tavalla arvokasta, mutta ettei me tyrkytetä teille liikaa, mutta näytetään, että tällaistakin on, ettei suorastaan siis lyötäisi jyrkästi, että vaan soitetaan sellaista musiikkia siellä sitä korkeatasosta ja taas perinteistä täällä, että tämä on vähän huono systeemit kehityksen kannalta. Toivottavasti tästä tulee kompromissi, että me saadaan kuulla näissä konserteissa sekä että, ja silloinhan on kiva olisi verratakin rinnakkain, että minkälaiseksi se musiikki on kehittänyt. Onhan se uteliaisuudenkin kannalta jo aika mukava. Joka tapauksessa sinä, Lasse Pihlaajama, kokemuksesi ja kaiken muun perusteella olet sitä mieltä, että harmonikka tulee säilyttämään asemansa vielä tästä eteenpäinkin. Joo, eihän se millään voi mennä. Siinähän oli silloin se esimerkki, että kun tuoli tämä rautalanka juuri pahimmillaan, ja minä pistin kouluun silloin, kun kaikki oli jo pistänyt nämä muut mestarit melkein naftaliinin hanulinsa. Ja mulla oli yhdessä viikossa tupa täynnä oppilaita, niin eihän se voi olla, että kyllä ainakin Suomessa on kiinnostusta. Ja kyllä harmonikka on arvaamattoman hieno soitin. Sitä ei vaan vielä osata arvata, eikä sitä ei kerta kaikkiaan tiedetä, koska on niin suuret ennakkoluulut. Esimerkiksi, jos me instrumenttia verrataan vaikka urkuja, harmonikka nyt jollain tavalla kuuluu niin kuin sanotaan nyt urkuihin, koska molemmat pelaa ilman kanssa. Niin. Mutta nyt on uruissa on tämä musikaalisuus, sanotaan nyt semmoisen herkän musikaalisuuden laita siten, että sieltä kone pistää ilmaa menemään johonkin makasiiniin, josta sitten päästetään kuin lankkiputkesta. Tulee kyllä vortte, tulee kovaa hiljaa, mutta muuta siinä paljon ei tapahdu. Tietysti sormet pelaa ja virtuosinsa on siellä ja huonot ja hyvät soittajansa. Mutta jos musikaalista, niin täällä vasemmassa kädessä, koska tämä ilma koskettaa siis suoraan niihin kieliin, aivan niin kuin laulajan äänihuulet, niin se on niin herkkä, että siellä tapahtuu jo miljoonia värejä siellä matkalla, kun tässä vedetään. Se johtuu vaan soittajasta, mitä se saa aika. Että siellä todella tapahtuu värejä, mutta uruissa ei tapahdu mitään muuta kuin massiivinen kova meteli. Tai en mä nyt sano meteliksi, kova ääni. Mutta minä en kyllä urkuissa makuani sen takia, että kyllä mä nyt mielellään pahia kuuntelen uruilla, koska se on sille tehty.
Ja nämä onkin se valtti, että on niin kauan tehty uruille ja on niin suuria hyviä säveltäjiä, jotka ovat tehneet, ja niin suuria esittäjiä, virtuoosia, jotka sillä soittavat tätä musiikkia. Ja me olemme niin alussa vasta, meillä on niin pieni repertuari, me olemme niin vähän kokeilleet, mutta tiedän, että harmonikka justiin tulee näiden musikaalisten soittimien joukkoon vielä joskus. Tietysti viulu on kuningas aina. Sille ei mitään voi, eikä taida tulla toista soitinta, joka sen lyö. Ja niin edespäin. Ja tämmöiset, joilla niin puhaltimet ja kaikki, niillä on oma musikaalisuutensa, koska siinä myöskin hengitys tulee suoraan siihen, ettei se tule minkään makasiinin kautta. Siis säkkipilli on toinen semmoinen, jota minä en jaksa kuulla, kun se tulee justiin semmoisesta makasiinista, niin kuin tuutista puhalletaan. Että siis mä olen tätä mieltä, että harmonikka on musikaalisempi soitin kuin urut. Ja sitten mikä kätevyys. Pistät sen laukkuun, lähdet kävelemään, met vaikka paattiin soittaa taikka mökille tai ota taas takaisin. Mikä kätevyys sillä on tämmöisiin urkuisiin äänen. Ja ääntähän siitä saadaan vaikka kuinka paljon niitä elektroniikan alueella. Jos sitä halutaan, massiivisuutta, niin sitä tulee, että lasit lentää pihalle. Minullakin semmoisia vehkeitä täällä on, että ei siitä ole kysymys ollenkaan, että ei sitä tule ääntä, mutta eihän sitä sen elektroniikan kanssa on oltu nyt mennyt niin hulluihin hommiin, että tämä kaikki tämä rock ja tämä sähkökitara, tämä touhu, se on niin hirveätä muusikolle, että se on niin kamalaa kuunnella se ääni. En minä syytä muusikoita, mutta se ääni, mikä tulee, se on niin tehty kuin tehty voi olla. Että sitä ei voi, ainakaan näin vanha muusikko, kun on saanut sentään kuulla satoja sinfoniaorkestereita ja niin edespäin, ja ihanaa tuommoista akustista musiikkia, niin ei voi kerta kaikkiaan mitään sille. Että tietysti siellä pilkahtelee hyviäkin esityksiä, ei kaikki voi olla, mutta missä vaan tuo sähkö on kovin paljon mukana, niin kyllä se vähän tahtoo olla, että se sitten hyvänkin esityksen pilaa. Se äänen ulostulo nimenomaan. Ja jos vielä palataan tuohon urkujen ja hanurin keskinäiseen asemaan, niin siinä on aika jännä paradoksi just, että ehkä urkuja on edestauttanut se, että urkuja soitetaan kirkossa. Niin, ja kirkko on muutenkin niin vahva musiikki ollut, niin kuin tiedetään, sehän on määrännyt kaiken täällä, että se on selvää, että se tulee olemaan, enkä mä millään tavalla tällä tahdo sitä, että urusoitto lopetettaisiin, mutta se on vaan, että kuinka vähän annetaan harmonikalle arvoa ja kuinka paljon uruille, niin se on aivan kohtuutonta. Siis ne ei kerta kaikkea, jotka tällaista ajattelevat ja luulevat, niin ne ei tiedä mitään. Ne ei ole ottanut asiasta selvää. Sen enempää ajatellut vaan, että se on haitari ja sillä siisti, sillä ei tee mitään. Ei sitä kannata edes kuunnella, että mitä sieltä mahdollisesti saa. Niin se hanurihan on perinteisesti pirun keuhko, sitähän ei saa soittaa kirkossa. Ja tänä vuonna, kun oli vielä joku tapaus, oli, että onko se Ahvenaisen Veikko, joka ei päässyt soittamaan johonkin kirkkoon? Se oli joskus jo silloin 10-15 vuotta sitten. Mutta eikö nyt muista tänä vuonna, kun se oli joku vastaava tapaus? Ei, kyllä se oli silloin, mutta kyllä nyt jo päästävät, on moni soittanut. Minä en ole soittanut, enkä ole mennyt. Kyllä mulla on kerran pyydettykin soittamaan konsertti, mutta mä olen päättänyt, että mä en sitä asiaa mä en rukoile, enkä nyt enää pystyskään soittamaan sellaista repertuaria, mikä kirkossa pitäisi soittaa, mutta olen minä Amerikassa ollut kirkossa, ettei sen puoleen, että siellä on näin paljon asiasta oltu edellä aikanaan jo, että siellä on päästetty kirkkoon. Mutta siinä
huomataan, että meidän pitäisi olla moderni maa. Me olemme monella tavalla kyllä moderni maa ja ajattelemme aika nykyaikaisesti, mutta esimerkiksi tämä asia on ollut ja tuo myöskin, että kun kaikille sellaiselle annetaan niin hirveästi arvoa, jota me emme saavuta. Esimerkiksi urheilussa, me annetaan niin kamalasti arvoa sille urheilulle, ja kuitenkin me juostaan tuolla, tai tehdään tuolla häntäpäässä, pelataan tuolla häntäpäässä aina. Meillä on harmonikasoittajia hyviä. Jos joku voittaa esimerkiksi maailman mestaruuden, tämä maapallo on kaikille sama. Siellä maailman mestaruuskilpailussa saa kaikki olla mukana, jotka uskoo pärjäävänsä siellä. Ketään ei kielletä. Niin kuin saa olla juoksemassa myöskin, kun on maailman mestaruuskilpailussa tai mitä tahansa, niin se on silloin maailmanmestari, joka voittaa. Se on silloin maailman paras niistä, jotka mukana on. Miksi ei sitten tulkoot kaikki mukaan? No nyt myöskin tämä pitäisi ottaa huomioon, että jos joku voittaa maailmanmestaruuden, niin siitä on postimerkin kokoinen juttu tuono, ja senkin on joku harmonikka-instituutti tai harmonikasoittajat ry tai sitten tuo harmonikkaliitto joku vienyt sen, niin sitten se on pienennetty semmoiseen postimerkin kokoon. Se on maailmanmestaruus se, ja kaikilla on tällä pallolla mahdollisuutta mukaan. Se on arvokas, kun pieni maa on. Se hanuri, mikä tahansa, se on aina minun mielestäni arvokas. Ei sitä pitäisi ottaa. Kyllä sitten vähän enemmän pitäisi puhua sen takia, että ne tappaa sillä kostin täkäläiset yrittäjät. Ja kulttuuria sekin on.